Vittu, kuka sä haluut, että me vittu tapetaan? Tässä ois. Nyt on valmiina. Porukkaa kylmäs. Tulee vaan kuulokollo. Ja jos ei vittu nää riitä, niin aina löytyy. Kyllä. Se on sellainen homma, että lähtee vähän porukkaa kylmäksi. Ei, että tää on raskas. Mä haluan enemmän pistää. Toni, monta kertaa sä oot ollut linnassa? En mä muista enää. Se on... Kerran jouduin, kun ammuin yhtä polvilumpioon, kun se oli mulle 10 velkaa. Ei halunnut maksaa, luuli mua varmaan sossuks tai kelaks tai jotain. Nyt. Sanoin, että oisit edes vetänyt pesarilla, mutta kun ei, se on pikkulasten juttu. Ja polvilumpio on pummi ja se on siinä, kato. Juu, ja venäläistä rulettia, se on hyvä peli. Näissä ei tosin pysty, kun näissä ei ole pyörivää rullaa, mutta... Kyllä. Mikä ase toi on? Dessu. Ja on helvetin miehekäs kädessä. Suosittelen jokasta hankkii. Entä mikä ase toi on tossa? Ämpäri. Muokattu. Ei. Kiitos Toni, tapetaan. Tappamisiin. Haluut sä, että mä näytän, mikä näitä käytetään? Mä en lähde viemään edes roskia ulos ilman rassia. Mihin me ollaan menossa? Käydään tossa noin. Ette muuten ikinä arvaa, että montako tyyppiä täällä peräkontissa on kuskattu. Se on niinku... PUM! Ja peräkontti. Se on vittu, kun Jenkeissä on aseen 5 päivän odotuksella. Jos joku murtautuu sun taloon, sä saat ampua sen hengiltä. Vittu, montakohan ihmistä mäkin olisin jo saanut ampua laillisesti. Tää on tää mesta täällä syrjässä, missä nämä bisnekset hoidetaan. Ja jos joku alkaa mussuttaa, viedään kopin taakse. Tää on tietysti sellainen mesta. Tulkaa kattoo. Onneksi ette tiedä miksi me ollaan, mutta näette tän paikan. Tuonne koppiin. Sinne on monta ihmistä vielä. Siellä mä kidutan niitä. Kerrankin yksi tyyppi, kun mä kidutin sitä, niin se anoi mua tappaa. Nythän mä otin aseen ja se oli siinä. Jätkä lähti. Ja jumalauta, se on muuten helvetin hauskaa tappaa ihmisiä. Mitä sä noilla puilla teet tässä? Se vähän riippuu, mihin ne erinäisiin ruumiinaukkoihin niitä tulee välillä survottua. Aloitetaan pienemmästä, sitten vaihdetaan isompaa. Kyllä. Ja loppupeleissä, tyyppi, se on tossa. Käy noin. Selvä. Mitä vittua sä? Lopeta nyt se kuvaaminen, mä menen kuseen. Joo, tällä kertaa kun lähdin liikenteeseen, niin pitää olla nyt kunnolla pakattu. Nyt mennään metsän keskelle. Tää on tää mesta tonne noin. Se on ihan sama, että kummalle on tarkoitettu pojille vai tytöille. Sinne mä vien ne ja raiskaan ne. Ihan sama, oliko se poika vai tyttö. Mä nautin, ihan sama tyttö tai poika. Ne ei nauti. Ase ohimolla niitä raiskataan siellä kivasti sitten. Mihin me ollaan menossa? Me mennään tähän, mä näytän sulle. Näet ton, toi vene tossa. Se on se, millä mä ne ruumiit rauhaan tonne keskelle järveen, ne mitkä mä hukutan. Mä vedän niille painot jalkoihin ja sen jälkeen ne uppoo pohjaan kivasti. Kenelle nyt tulis mieleen alkaa vaan muuten vaan tutkeen järveä. Sitten, tää helvetin laituri tässä. Niin, jos on vaan sellainen fiilis, niin nappaa letistä kiinni. Vähän hukuttelen siinä niin kivasti. Kuuluu puli. Sitten kun nousee pää ylös, niin sitten ollaan, että joko sä haluat kuolla vai vieläkö vähän kidutetaan. Jumalauta, kun se kiduttaminen on kivaa touhua. Noin. Täällä on tää suo. Tästä kun vähän rämmitään. Täällä on tällaista suoaluetta. Jumalauta, kuinka nätisti ne ruumiit saa upotettua tonne suohon. Niitä ei kukaan löydä sieltä enää. Ja silloin kun ne heittää ne kuolleena vielä tonne noin,
Milloin kun ne on uppoamassa siinä kuolleena, niin pam pam, muutama kuti vielä perään ihan vaan tyydytyksen takia.